jos se näyttää siltä, että me ettei tohon voi päästä, niin sit me ettei voi sinne päästä myöskään. Joo, jos tän pysyy pystys, niin sit se on varmaan pörpi. Cityn aamu sportta. Tänään vuorossa. Mäkin hyppy. Maailmankappkypärä päällä. Makkaran kuoriin kyllä. No vähän hoikeltiin poikiin, mutta mäkin hyppään. Emmi on Lahden hiihtoseuran Junnu Koutsi ja opastamassa meitä tänään mäkihyppysaloihin. Terve. Terve, terve. Käykö täällä usein tälle reilu 30-vuotiaana vähän kokeilemassa? Ei kauhean usein. Okei. Ei joka viikko. Joo, mä huomaan näistä puvuista, että ei tosiaan käy. Onko tässä mitään vaaraa, että me oikeasti loukkaannuttaisiin? Vai onko tämä ensikertalaiselle ihan piece of kake? No ainakin lapsille. Mitkä on ne asiat, mitä pitää ottaa huomioon? Niin kuin pääpointit. Laskuasento. Mistä tunnistaa hyvän laskuasennon? Se on tarpeeksi matala. Tästä. Joo, ei näin. Ai ei näin? Ei. Sun pitäisi saa enemmän noita olkapäät tänne polveen. Onko tossa noin? Ai kyllä. Vielä? Joo. Se näyttää jo niinku paremmalta, mitä tuolla pukukopissa. Onko ihan maajoukkuetasoa? No ei ihan vielä, mutta... Onko tässä muuten tietenkin semmoinen riski, että jos me hyvin hypätään, niin me lähdetään maailmankappiin? No voittehan aina soittaa sinne ja kysyä, että ottaisiko ne teidät joukkueeseen? Millään ehtis, kun on perhe ja työ ja kaikkea. Niin. Mutta ei se tietysti, jos isänmaa kutsuu, niin... Silleen, okei. Okay. Sitten alastulo, että se tulee turvallisesti alas. Eipä siinä oikeastaan muuta, kun ollaan näin pienessä mäessä, kun tässä ei oikeastaan veetäkään ehdi. Mä kysyn vaan, kellä täällä on mäkiennätys? Mua pelottaa niin paljon, niin mä haluun laskea tän nyt alta, veikä. Tää on ihan kauhea. Tältä näyttää suomalainen keski-ikäinen mies paskat housuissa. Näytäis kerran se laskuasento. Joo. Mut siis voiko tässä kaatua tässä? No jos sen päästät sen painoon ihan varpaille, niin kyllä. Haluatko sä vauhtia, jos mä tökkään? En. Mieti, sun mäkihyppydebyytti tulee nyt. Tää on hieno hetki. Tää on ihan kauheeta. Mä en oo tommakeen, mä en oo muuten menossa. Siihen mennään. Jep. Siit mennään. Joo. Fuck. Pray for Samuel. Ja suoraan. Rip. Rip. Yeah. Paljon siinä oli? 20 senttiä. Oliko reilu pari metri? Oliko 2 metrinä? Toi surullinen suoritus. Noin. Mä visualisoin toi yleisömeren tonne. Lahti. Tästä tulee vielä iso juttu. Mä huomasin tossa ilmalennon aikana, että siinä iski pieni vastatuuli, niin tasapaino meni siinä, että se oli ihan hyvännäköinen lento. Kukaan ei ole ehtinyt muuten noin nopeasti ajatella mitä asiaa kuin sinä koska sen verran lyhyt oli se ilmalento. Nyt oli muuten nopeat hoksottimet. No okei, voihan perseen reikä. Tää jännittää. Oi! Siinä oli vähän ponnistusta kuitenkin. Vähän söi lunta! Meillähän oli ajatuksena, että me voidaan vetää kisa isommasta mäestä, mutta meidän valmentaja ja ohjaaja voi halutessaan viheltää pelin poikki ja kehottaa vetää kilpailun pienemmästä mäestä. Ja tässä me Jere ollaan tässä pienemmässä mäessä kilpailemassa. Se kertoo siitä, miten hyviä me ollaan oltu. Mua vähän nyt kaduttaa, että mä söin niin ison lasagnen lounaaksi. Se on ainakin 1,5 metriä. Sitten okay, mennään. Valmis. Joo, lasit. Ja muista, että et mene naamalleen alas. Jep. Oho. Noin. Montako metriä? 2,5. 2,5 metriä. Oho, sehän on oikeasti aika hyvä. Yleisö on saapunut sankoin joukoin paikalle. 4 ihmistä. Ootko valmis? Oot. Jep. Kolme metriä. Häh? Oliko vähän ajossa ponnistus? Oli. Joo. Siltä se vähän näytti. 3! Paljon! 3 metriä! No? Teknisesti toi oli ihan ok hyppy, mutta mä tiedän sisimmässäni, että mähän pystyin parempaa.
Mä lähden parantamaan toiselle kierrokselle huomattavasti tätä suoritusta. Ponnistus ajotaan sen vähän paremmin, mutta ilmalentohan oli tyylikäs. Mullahan on tässä oikeastaan niinku paineita toinen kierros 0,5 metriä jäljessä. Ponnistus oli ekas ihan ok, pitäisi saada vaan vähän kovempi vauhti nokalle. Ei se ole siitä se oikeastaan, että kovempi vauhti nokalle ja pidetään ponnistus samana, niin 4,5. No ei se kyllä 4,5 mene koskaan, mutta haetaan nyt 3. ja toivotaan, että Jere lataa liikaa kakkoskierrokselle ja mokaa. Jep! Paransi toiselle kierrokselle, asetti paineet. Ai, sai parannettu toiselle. Täytyy olla tyytyväinen. Pikkasen harmittaa toi lähtö, ettei saanut täyttä vauhtia, mut ihan tyytyväinen omaan suoritukseen. Ootko valmis? Joo. Jep. Se jäi telineisiin. 3,5. Näytti joltain 50 sentiltä. Paljon! 3,5. Jei! Come on! Parantaa toiselle kierrokselle! Kiitos! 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 Täältä näytti oikeasti vajaat metriseltä. Joo, jos tän pysyy pystys, niin sit se on varmaan Furby. Yleisön paine. Valmista? Joo. Jep. Läpi meni ihan huuruun tossa. Nähnyt melkein mitään. Oli se hurjaa hommaa. Tää oli hulluinta, mitä me ollaan tehty näissä sporttivideoissa. Ehdottomasti hulluinta, jännittävintä ja ehkä jopa hauskinta. Ja ennen kuin ihan lopullinen tulos käydään läpi, niin molemmat ollaan voittajia. Nimittäin ei käynyt mitään. Se on, kun ollaan reilu 30 eikä loukkaannut, niin se on niinku voitto. Se on jo voitto molemmille, mutta metrillä. Joo, 3 ja 3,5, 2,5, 3. Se oli, mä olin 0,5 metriä perässä. Koko ajan, pikkas. Hyvä. Ai, riitti. Ai.